Morjens! Tervetuloa tänne lähimetsikköön. Ja tänään on tämmönen pikku pakkane, muutama aste pakkasta. Mä ajattelin näyttää miten toimii kaasukeitin nestesyöttömoodissa. Englanniksi puhutaan usein liquid feedistä tai inverted canister moodista. Testikeittimellä meillä on tämmönen korealainen Kowea Spider. Tää Euroopassa on vähän vähemmän tunnettu merkki, mutta tekee alihankintana muillekin brändeille keittimeä, ja jos teidän omassanne lukee, että se on valmistettu Koreassa, niin se on hyvin todennäköisesti ihan tää Kowean tekemä. Tää on ollut minua käytössä reilut 3 vuotta. Olen ollut tyytyväinen. Tämmönen pienen tilaan, on varsin kevyt. Tietenkin etuna tämän tyylisessä keittimessä on se, että saa helposti tuulisuojan laitettua, ja sitten tietenkin tää nestesyöttömoodi, mihin tullaan kohta. Ja lisäksi tää on myös tukeva. Ja aikanaan ostaessa tää oli hyvin edullinen. Tää oli vain 50, mikä oli siihen aikaan musta hyvin halpa hinta tämän tason keittimestä. Nyt jos ostaisin vastaavaa, niin en ostaisi tätä, koska tässä on tullut parin vuoden aikana uusia kevyempiä ihan vastaavia malleja markkinoille. Mutta tää on vieläkin ihan kunnon laite. Otetaan heti tähän alkuun varoitus. Että jos teidän keittimenne ohjeessa tai muista tiedoissa ei lue, että se tukee nestekäyttömoodia, niin älkää menkö kokeile. Tulipalot kuuluu D-hän ei retkeilyyn. Ja vaikka keittiöstä löytyisi tämmöinen niin kuin lämpökierrukka, mistä puhutaan kohta lisää, niin se ei tarkoita, että keitin välttämättä tukee sitä nestesyöttömoodia. Eli tarkistakaa se ennen kuin menette itse kokeilemaan. No mikä sitten on tommonen nestesyöttömoodi? No, kun ravisteette kanisteria, huomaatte, että enimmäkseen polttoaine on siellä nestemäisenä. Osa on höyrystyneenä kaasuksi. Ja normaalisti kanisteri ollessa pystyssä, niin sitä menee kaasua keittimeen, kun avatte sen keittimen hanan, ja se syttyy siellä se kaasu palamaan. Mutta nestesyöttömoodissa käännetään kanisteri ylösalaisin, jolloin se menee se polttoaine letkua pitkin nestemäisesti keittimeen. Ja siinä keittimessä on semmonen esilämmityskierukka. Et siinä vaiheessa vasta se neste höyrystyy. Tällä tavoin saadaan kierrettyä sitä ongelmaa ainakin osittain. Että alhaisessa lämpötilassa kaasu ei mennä kunnolla höyrystyä ja sitten keitin ei saa kunnolla polttoainetta. Et jos joskus ihmettelette, että kun ei mennä vesi millään kiehu, niin miettikää tuulen lisäksi myös se lämpötila. Että on mahdollista, että on sen verran viileitä, että se keitin ei enää kunnolla sillä kaasulla toimi. Et nestesyötöllä päästään ehkä noin 10 astetta alhaisempiin lämpötiloihin kuin normaalimoodissa. Ja jotkut ihmiset on käyttänyt tällä tavoin kaasukeitintä, esim. Tätä Kowea Spideria jopa hieman alle -20 asteen lämpötilossa. Kaasuseoksia on erilaisia. Tää tässä on tämmöistä halpaa kesäkaasua, koostuu enimmäkseen butaanista. Eri kaasuilla on erilainen höyrystymispiste tai kiehumispiste. Butaanilla se on noin -0,5 celsiusta, isobutaanilla -12 ja propaanilla -42. Eli kun ostatte talvikaasua, niin katsokaa, että se koostuu enimmäkseen isobutaanista ja propaanista. Tässä on vielä semmonenkin hauskuus, että kun tää kanisteri alkaa olla aika tyhjä, niin sen sisäinen paine on alhaisempi kuin mitä uutena, ja se tekee talvikäytöstä vielä hankalampaa. Ja vielä bonuksena, kun kaasu käytetään tälle normaalisti pullo pystyssä, niin propaania tuppaa kuluu suhteessa enemmän kuin muita kaasuja. Ja koska se oli näistä se kylmäkestoisin kaasu, niin se tietenkin sitten tekee siitä kaasun kokonaisseoksesta niin kuin vähemmän toimivaa kylmässä. Mutta kun käytetään pulloa näin nestesyöttömoodissa, niin silloin propaania kuluu ainakin lähestulkoon samassa suhteessa on muita kaasuja. Ja siten se kanisteri tyhjentyessä ei niin kuin muutu niin kuin huonommin kylmässä toimivaksi, kun suhteet säilyy samana. Aloitan sillä, että mä laitan tämän kanisterin vähäksi aikaa takin sisään lämpöneen. Saadaan tuon homma paremmin alulle. Ja alussahan se sujuukin aina paremmin. Mutta kun sitä keitintä käytetään, niin se höyrystyminen siinä aiheuttaa sellaisen ilmiön, että tuo polttoaineen lämpötila kanisterin sisällä laskee ympäristön lämpötilaa alemmaksi. Ja sen takia monesti se meno hyytyy. Ja se polttoaineen lämpötila tietenkin ratkaisee, eikä se ympäristön.
Mutta tuossa nestesyöttömuodossa totakin ilmiötä tapahtuu huomattavasti vähemmän. Et se on myös yksi etu. Noin, nyt käytellään tätä noin puolisen minuuttia, niin lämpenee tossa toi kierukka. Nyt keiti on lämmin, niin vähän pienään tehoa tästä ja humpsahtaa reilusti sitä polttoainetta kuitenkin kohta. Noin. Alkoi pitää vähän hassua ääntäkin tossa. Vähitellen. No niin. Wow. Tässä menee vähän aikaa ennen kuin se nesteen tuo lakkaa, vaikka toi on kokonaan sammutettu, niin siellä on vielä letkussa nestettä ja senkin takia se pitää antaa palan loppuun. Ei pidä hötkyä tossa. Huomaatteko, vieläkin palaa, vaikka tuo on kiinni toi hana. Noin. Joo, se toimii ihan hyvin. En ottaa kellolla aikaa, mutta siinä meni muutama minuutti. Kuitenkin se oli semmoinen järkevä aika, ettei mennyt 10-15. Saati sitten, että se olisi kokonaan epäonnistunut. Minä tiedän kokemuksesta tolla kaasulla ja noin tyhjällä pullolla, niin ei millään olisi onnistunut niin kuin normaalimoodissa. Tämmöstä tällä kertaa. Tuo on kyllä näppärä ominaisuus. Tuolla saa kaasukeittimen toimii useimpina talvipäivinä ilman älytöntä kikkailua. On olemassa toki semmosia kikkoja, niin kuin tupoitaan kanisteri vesiastiaan. Ja se varmistaa, että sen lämpötila pysyy nyt vähintään plussan puolella. Siihen voisi mahdollisesti lisätä vielä lämmintä vettä. Varovasti, ettei se mene liian kuumaksi se poksana, mutta kaikkea tuommoista kikkailua voi harrastaa. Ja ei tässä muuta, alkaa hämärtyä äkkiä ja tuntuu, että pakkainkin kiristyy, niin mä lähden tästä kotia päin. Ja jos tykkäätte videosta, niin likettäkää, niin se auttaa tämmöistä pientä kulkijaa YouTube-algoritmin viidakossa ja harkitkaa jopa niinkin radikaalia tekoa kuin kanavan tilaamista, niin saadaan vähän lisää actionia kanavalle. Okei, morjens!